Sinä oot Veleho Harry. Olen mikä? Tuleva HBO:n Harry Potter-sarja sai ensimmäisen trailerinsa, ja päällisin puolin se vaikuttaisi olevan vaikuttava modernisoitu versio klassikkoelokuvasta. Mutta jokin asia siinä tuntuu erilaiselta. Mä en millään osaa sanoa, että mikä. Terve, Harry. Hagrid tässä. Nyt on parempi. Harry Potter ja Viisasten kivi on löyhästi, ja mä tarkoitan tätä hyvin löyhästi, elokuvaan perustuva peli. Tervetuloa seuraamaan Harry Potterin PlayStation 1-seikkailuja. Ne on varmasti monelle tuttuja pelejä. Oli rauhallinen ja tähtikirkas yö. Juuri sellainen yö, että mitään outoa ja ihmeellistä ei voisi kuvitella tapahtuvan. Mut jos ei oo, niin valmistautukaa. Nämä on seikkailuja. Pimeydestä laskeutui valtava moottoripyörä, jättikokoinen hahmo satulassaan. Hagrid-niminen Miksi tuo vaihtui tuo ääni noin paljon? Huovan alla nukkui pieni vauva. Harry Potter, poika joka elää. Seuraavan 11 vuoden ajan Harry asui Dursleyn perheessä kamalien kasvatusvanhempiensa luona. Kunnes eräänä päivänä hän sai kirjeen, jossa hänet kutsuttiin Tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Hagrid vei Harryn viistokujalle, jossa hänelle ostettiin monia erikoisia koulutarvikkeita. Pian sen jälkeen Harry meni Tylypahkan pikajunaan laiturilta 9 ja 3/4 ja jätti jästimaailman kauas taakseen. Harry laittoi lajitteluhatun päähänsä ja toivoi, että hänet valittaisiin rohkelikkoon eikä luihuiseen. Vai ei luihuiseen, sanoi hattu Harryn korvaan. Puuskupuh. Sinusta voi tulla jotain suurta. Sinulla on ainekset päässäsi ja luihuisesta saisit paljon apua matkallasi suuruuteen, eikö? Ei me semmosia tarvita. Ole sitten. Rohkelikko. Fine. Ja näin me skipattiin elokuvan ensimmäiset 30 minuuttia. Siis, jos nää ei oo tuttuja pelejä, niin... Tää pitää vaan henkisesti valmistautua. Hei Dumbledore. Tervetuloa Tylypahkan noitien ja velhojen kouluun. Minä olen koulun rehtori Albus Dumbledore. Tylypahkassa piilee salaisuuksia joka paikassa, Harry. Joten kannattaa katsella ovien taakse. Kunhan pidät mielessä, että joidenkin asioiden on tarkoituskin pysyä salassa. Mistä tuleekin mieleen? Miksi tälläkin tää ääni meni yhtäkkiä hirveän matalaksi? Kaikilta, jotka eivät halua kuolla äärimmäisen tuskallisesti. No, tämä on tosi lohduttava asia sanoa ekaan voi oppilaalle vaan. Taukki! Jeesus. Pallotus! Kummallisuus! Nipistys! Dumbledore jumpscare. 4 kaunista sanaa vai mitä? Niin mitä tää on? Muotokuvahuone. Sitä legit vaan huone, missä on taulu. On. Hello. Kas, onpa mukava nähdä uusia naavoja. Ja rohkelikko vielä, se on hyvä. Mutta jos saat selville oikean tunnussanan, voin toki yrittää. Skibidi toilet. Muista olla varovainen. Ei toiminut. Täällä pyörii kummallisia otuksia. Ei kuitenkaan ihmeotuksia. Ja jos olettaa, että mulla tulee hyvää live-kommentaariota, niin tulee olemaan hyvin pettynyt. Mennään täältä sinne suureen portaikkoon. Eteishalli, joo. Jos siinä Pleikka 2 peleissä ne menee tuosta sinne suureen portaikkoon.
Harry alkaa heti mitään parkouria täällä. On joka pakka lukoossa. Niin, ketäs täällä on? No Weasleyn kaksoset. Tuosta arvesta päätellen olet varmasti Harry Potter. Minä olen Fred Weasley ja tässä on veljeni George. George. Taas, Harry. Kumpikohan Meillä on kumpi? sinulle ehdotus. Tylypahkan seinillä on aika erikoislaatuisia muotokuvia. Joo, ja on niiden huomannut. taakse on kätketty aarteita. Kuka tahansa ei tietenkään voi avata muotokuvia. Siihen tarvitaan tunnussana. Jos tuot meille korvavaikun makuisia rakeita, kerromme sinulle tunnussanan. Me ollaan rohkelikon oleskeluhuoneessa. Sinne pääsee vaaleanpunaisen leidin muotokuvan kautta. Nähdään, Harry. Nähdään. Tunnussana. Menköhön hirmustus. Syö suklaasammakko. Okei. Siitä lisäenergiaa. Voin syödä suklaasammakon. Mitäs asiaa sulla Kun on? juot Hetitop-juoman, se parantaa kaikki haavat. Hetitop. Ihmeellistä vai mitä? On. Aika taianomaista, voisin sanoa. Mä oon aina halunnut järpäinen jästilehden. Ei, Neville. Miten sä oot taas Trevoria hukannut? Tai taas. Ei oo taas, kun eka Ilvetä vuosi. on murtauduttu. Viimeisimmät uutiset. Ilvetä-pankkiin tehdyn murron tutkimukset jatkuvat. Murron suorittajiksi epäillään pimeyden velhoja. Ilvetan maahisten mukaan murron yhteydessä ei viety mitään. Murtautujien tutkima holvi oli tyhjennetty aiemmin samana päivänä. Mitähän siellä voisi olla? Ehkä se leviää. Sehän ei todellakaan ole niin kuin pelin otsikko. Joo, jos joku on lukenut kirjan ja kahtonut elokuvan, niin tää peli saattaa yllättää. Jeesus. Miksi tää on tämmönen kauhupeli? Tää on jumpscare koko ajan. Hei Harry! Muistatko minut? Ron Weasley! Miten voisinkaan unohtaa? Nähdään pian, koukkuhäntä. Draco Malfoy juoksi tästä ovesta pöllökainalossaan. Se oli varmasti Hedwig. Mennään perään. No, ihan kun tässä lausutaan suomalaisittain näitä nimiä, kuin Dumbledore, Draco ja Hedwig. Tule jo, Harry. Mennään etsimään Hedwig. Kas, itse kuuluisa Harry Potter. Siellähän on Minä Draco olen Draco Malfoy. Malfoy ja sinun on parempi muistaa se. Ei toi mitään. Ottakaa mallia, tyypit. Etsitkö kenties pöllöäsi? Huolimatonta jättää se yksin. Mene kotiin äitisi helmoihin, Potter. Ai anteeksi, eihän sinulla olekaan sellaista. No, tää oli aika low blow Dracolta. Hän on pahan sisuinen kaveri. Parempi kun hänestä ei välitä. Rohkelikkojen Niinpä, samaa täytyy mieltä. pitää yhtä. Tuo kirjahylly kyllä tärisee. Tule perässä, Harry. Voit kiivetä ylös painamalla eteenpäin. Painamalla eteenpäin. Mhm. Yes. Mennään! Tule perässä! Joo, Ron, sun ei tarvi koko ajan huutaa ja pysäyttää mua. Jos Minä haluat pysyn hypätä, perässä. liiku vain reunaa kohti ja paina suuntaohjainta ylös. Joo, tässä tosiaan ei oo hyppynäppäintä, että tässä pitää vaan kävellä reuna yli ja toivoa, että Harry hoksaa hypätä. On muuten aivan ihana maalaus. Harry hyppää, kun juokset kielekkeelle. Siinä on toinen sulka. Mene sinä hakemaan Hedwig, niin minä vahdin tässä. No, selvä, Ron. Tästä ei tule kaavaa Ronin käyttäytymiseen, että hän jättää Harryn
yksin tekemään asioita. Mm-hmm. Dyn. Hei Harry! Hei! Minun nimeni on melkein päätön Nick. Minä olen rohkelikon kotikummitus. Tein jotain, mihin lapsen ei pitänyt pystyä. Selvisin kotilokaupunkiin, voitin Kykloopin ja ajoin Hasselhoffille. Eikös olekin korkea huone? Täytyy nousta kattoon asti, jos täältä mielii ulos. Jos haluat katsella ympäriinsä, paina kolmiopainiketta. Paina uudestaan, kun olet katsellut tarpeeksi. Aha, sinne menee me. Jolly kotikummitus. Joo, on korkea huone. Siis mä tiedän, että tästä pelistä meemuillaan hirveän paljon. Tätä on outo peli ja huonot grafiikat ja kaikkea, mutta joku tässä pelissä vaan niinku joku asia tässä niinku tekee itsellä sen lämpimän fiiliksen. On se totta kai tosi nostalgia-painotteista. Mä kuitenkin lapsena palasin aika paljon tätä peliä. Ja muistan kahtoneeni esiin niinku serkkujen pelaavan tätä. Mutta kyllä niinku jos mä ajattelen niinku Harry Potteria, niin mulla tulee hyvin vahvasti tää peli mieleen. Etanoita on karannut taikaolentojen hoidon tunnilta. Ole varovainen, ne ovat myrkyllisiä. Voit heittää sauvastasi kumoituskaatamusloitsun painamalla X-painiketta. Sen pitäisi pysäyttää mokomat otukset. Ja muista varoa etanoiden limavanoja. Nekin ovat myrkyllisiä. Sly! Ammu etanoita painamalla ristinäppäintä. On kyllä helekutin isoja etanoja. Kumoitus. Kyllä toraa hampaat. Voit pyörittää pelin kuvakulmaa L2 ja R2 painikkeilla. Joo, kun tämähän on tosiaan hyvin varhainen Pleikka 1-peli, niin tässähän ei ole niinku sauvatukia. Ei voi analogisilla sauvalla ohjata kameraa, se pitää näillä takanäppäimillä. Paina kolmiopainiketta ja katso ympärillesi. Voit tehdä kumoituskaatamusloitsun myös tästä näkökulmasta. Kokeile, mitä kaikkea voit tehdä tässä huoneessa kaatamusloitsun avulla. Kiitos. Kiitos puhuva kirja. No hei taas! Huomasitko, että ne myrkkyetanat kimmelsivät? Gimmel. Jos joku kimmeltää, siihen voi tehdä kumoituskaatamusloitsun. Tämä tässä on taikakuutio. Voit siirtää sen sivuun kumoituskaatamusloitsulla. Kun haluat liikuttaa taikakuutiota, iske sitä kumoituskaatamusloitsulla. Kumoituskaatamus. Nick, mikä piti tehdä? Mikä loitsu? Oliko se kumoituskaatamus? Kumoituskaatamus? Kaatamuskumoitus? Kumoitus. Kääntää englanniksi. Stupefy. Miksi me saatiin tupapisteitä, kun me ammuttiin? Ihme hämähäkin verkkoa. Mikä tanssiva rotta tahan tuli? Mene ruho pois. No se saatiin tostakin pisteitä. Kiusataan rottaparkaa. Hei, miksi mä voi hypätä? Miksi siinä on näkymätön seinä? No niin, mikä täällä oli ees? Tää oli ihan turhaa. Meillä on health bari täynnä. Ja tuollakin on sammakko. Kuka tuo mystinen huppuhahmo on? Hei, kommenteissa ei saa sitten spoilata, jos joku ei tiedä. Pääsit jo näin pitkälle. Katsohan nyt tätä. Tällä
Tällainen Check this korkea out. taikafuutio vaatii jo tehokkaamman kumoituskaatamusloitsun. Nick vetää backflipi. Tehokkaamman kaatamusloitsun pitämällä X-painiketta pohjassa. Mä en kuunnellut kyllä yhtään. Ehkä mä osaan, kun... Nyt ei varmaan mitään vaikeampia pelejä. Ja taas saatiin pisteitä. Kai sillä McCarvivalla on joku turvakamerasysteemi, mistä se kahtoo. Siellä se Harry vettää random tyrmissä. Ei tyrmissä, kun käytäville. Minä olen Neville Longbottom. Seurasin Malfoyta tänne, mutta sitten se juoksi salaovesta pöllön kanssa. Nyt olen ansassa näiden Neville, mikä sulla on tapahtunut? Hukkasin sauvani enkä voi käyttää kumoitusta. Osoita sauvallasi lentäviä kirjoja R1-painikkeella. Neville rikkoo 4 seinää. X-painikkeella. Peruuta kohde. Hei, nyt. Dyn. Salapoliisi Neville. Lipu on täällä jossakin. Salapoliisi Siinä Neville se on. ja Löysin kadonnut sen. sauva. Oikeesti ne nämä maalaukset on kyllä ihan mahtavia. Onkohan on noita pelin kehittäjiä? Harmi kun ne ei liiku. Ja niinku Hogwarts Legacy. Hedwig! Meidän pitää vapauttaa Hedwig. Tehokas kumoituskaatamusloitsu voisi vapauttaa Hedwig. Mikä loitsu? Tee se pitämällä Kumoituskaatamus. X-painiketta pohjassa. Kumoituskaatamus. Kumoitus. Ettekö ois kaatunut Harryn päälle? Sait näköjään Hedwigin takaisin. Sillä oli kiire ulos, Sillä oli joten kiire aukaisin vessaan. oven sille. Saipa Malfoy opetuksen. Hei, minä olen Neville ja kuulun myös rohkelikkoon. Harry auttoi minut pakoon lentävien kirjojen keskeltä. Hauska tavata, Neville. Hei, mennään minä alas. olen Neville. Menkää te vain edeltä. Taisin hukata Trevorin. Se on minun rupikonnani. Tule jo, Harry. Mennään. What? Näin me vaan niinku saadaan tuo luuta. Wow. Hedwig toi sinulle luudan varren. Wow. Näytän, missä lentotunnit pidetään. Tule perässä. Minun pitää vielä odottaa, että saisin oman luudan varren. Meidän typerä pöllö on ikivanha. Ei saa Sillä dissaa kestää positiivista. vaikka kuinka kauan. Oliko se ees se? Odottelen sinua tässä. Minä olen lentämisen opettaja Matami Huiski. Tiedossa on ylimääräisiä tupapisteitä, jos pärjäät erityisen hyvin seuraavissa tehtävissä. Ohjaa luutaasi suuntapainikkeilla ja liiku eteenpäin painamalla X-painiketta. Lennä jokaisen taikaportin Onko lävitse Matamilla kaikki järjestyksessä. hyvin? Ääni vähän Merkistä viittuu. liikkeelle. OG. Ai niin. Hirveän yliherkkä tää liikkuminen tässä luudassa. Loistava Yes. tekniikka, Harry. 10 tupapistettä täydellisestä suorituksesta. Meillä oli kohta Seuraava funny koe on number vähän vaikeampi, 6 mutta jos onnistut, saat lisää tupapisteitä. Vihellän lähdön merkiksi. 3,
2, 1. Kun sen nenää näkyy tosta hanskan läpi. Peak-grafiikat. Nyt alkaa tuntumaan tää... Ui, sori! Anteeksi, opettaja! No, tuo väärä. Missä tuo? No niin, vielä yksi. Mene, Harry. Täysiä. Kaasupohjaan. Hyvä, Potter. Se oli mainio suoritus ja annan siitä 10 tupapistettä. Oletko valmis kovempaan haasteeseen? Pisteitä satelee. Täydellisestä suorituksesta heruu lisää tupapisteitä. 2, 1. OG. Missä on ne pieniä? Harry Pakkia. Ei. Oh no. En mä voi millään saa yli 20 näitä. Tää on niin ylisensitiivinen tää luudaohjaus. En minä saa tuota enää. Oikein hyvä, Potter. 5 tupapistettä rohkelikolle. Nyt oletkin jo oppinut luudan hallinnan alkeet. Jee. Voit poistua. Hei Harry, oletko jo tavannut Hermionen? Se on tietävinään kaiken. Oikea opettajan lellikki. Hei Ron, toi on kyllä kauhean kivaa. Kauhean kiva tapa esitellä joku henkilö. Harry, loitsutunti alkaa ihan kohta. Eikö olekin jännää? Sitä paitsi siitä tulee sun vaimo. Ärsyttävä vai mitä? On. Ihan hirvee. Can I collect these beans? Tuomion kellot soi. Papuja. Voi ei, unohdin loitsukirjan. Harry tekee yllätyshyökkäyksen Roniin. Voi ei, unohdin alushousuni tupahuoneeseen. No Ronilla on joku tommonen tekosyt täällä. Mene loitsutunnulle ennen kuin aika loppuu. Kun kävelet leijuvien kellojen ohi, aika lähtee käyntiin. Niin tässä on näitä parkour. Muistattako kaikki sen, että kun oppitunnille mentiin, niin se piti tehdä parkour-estejuoksu. Ja opettaja ajasti sen. Siellä on lipetit. Olet varmasti Harry Potter. Tulit juuri ajoissa loitsutunnille. Tervetuloa nuoret velhot. Minä olen professori Lipetit ja tänään opetan teille Seepirdium lentiusa loitsun. Seuratkaa sauvani liikkeitä ja painakaa niitä merkkipainikkeita, joihin se... Kyllä äänet vaihtuu koko ajan. Poistatte jokaisen sarjan 3 kertaa. Opitte Seepirdium lentiusan. No niin, nyt on sinun vuorosi. Muista painaa niitä merkkipainikkeita, joihin sauvani osoittaa. Kyllä, minä seuraan tarkasti herran sauvaa. Se oli hyvä. Kiitos. Loistavaa. Kiitos. Ups. Ei hyvä. Mä tein yhden virhepainikin. Ei hyvä. Täydellistä. Jee. Hyvä. Pysykää nyt mukana. Kiitos, Tämä Lipetit. vaikeutuu kaiken aikaa. Oho. Se oli hyvä. Päätäänkin 4 ympyrään. Täydellistä. Yes. Hienoa. Nyt olette oppineet Seepirdium lentiusan. Noin helppoa. Potter, Granger ja Weasley. Seuratkaa minua. Jos on noin helppoa, niin miksi se yksi oppilas räjäytti sitten?
think we're going to need another feather over here, Professor. No tämän takia, koska main characterit saa yksityisopetusta. Kuunnelkaa nyt tarkasti. Jos kohteen voi lumota, sen päällä näkyy keltaista kimallusta. Voit lennättää lumottua esinettä. Mikä Ronia vaivaa? Pitämällä X-painiketta pohjassa. Se tuijottaa tyhjää. Kokeile lennättää tiimalasi alustalleen, jolloin ovi aukeaa. Wow. Päästä esineestä irti painamalla kolmiopainiketta. Kolmiopainiketta. Sipirdium lentiusa. Tiusa. Hyvä. 5 pistettä rohkelikolle. Mehän voitetaan jo nää tupapokaalit tätä vauhtia. Trling, trling, trling. Meillä on kirja. Harri. Onko se silta, jota minä ajattelen? Mua linnan pihamaille. Linnan pihalle pääsee linnan etuovesta. Tuu juomaan kupponen teetä ja juttelemaan. Mulla on tärkeää kerrottavaa. Ystäväsi Hagrid. XOXO Hagrid. Ihana kun Hagrid antaa tommosia ohjeita, että pääset ulos ulko-ovesta. Hei, täällä on ovet. Ja siellä on... Miksi tää on niinku se Paavo Pesusen nimi? Meemit. He's standing there. Menacingly. Tää nyt Drakoon joudut vähän venaalaa, että me seikkaillaan ja tutkitaan täällä. Kas täällä odottaa. Haarniskoja kannattaa varoa. Riesu on tainnut käpälöidä niitä. Toivottavasti en törmää sellaiseen. On vissiin äänenmurros tullut. Niin mitä? Ketä siellä on? Haarniskoja. Niin joo, vähän Riesu. Joka oli hieman outo hahmo lapsena, kun itse ei ollut kyllä niin mitään Harry Potterin kirjoja lukenut. Oli vaan leffan kahtanut, niin eihän siinä mitään Riesua ollut. Halo? Se Haarniska otti. Koti peittaa. Nice. Me ollaan pro gamer. Saatiin kaikki pavut. Auta Harri, ilkeät luihuisen oppilaat taikoivat kaikki suklaasammakkoni, kurpitsani ja kattilani ilmaan. Ole kiltti ja auta minua saamaan ne alas kaatamusloitsulla. Okei. What? Oho. Miten mä en osu jäätävän isoon kattilaan? Hei, missä se kattila? Missä se kattila on? Siellä. Jöss. Miksi tuo kattila oli Kiitos, vaikea? Harri. Tästä saat minun velhokorttini, kun autoit minua. Ole hyvä. Cornelius Agrippa. Mennään Weasley-veljeksille. You like jelly beans?
Sipirdium lentiusa. Miksi tostakin saa tupavisteitä? Menköhön hirmustus. No niin, missä ne veljekset on? Hei Täällä. Harri, etkö ole vielä löytänyt niitä korvavaikun makuisia rakeita? Kun löydät meille namit, saat tietää tunnussanan vanhan paronin muotokuvaan. George ja minä jätimme muotokuvan taakse jotain, mikä saattaisi kiinnostaa sinua. No niin, mennäpä kahtoo mitä Drakolla asiaa. Pot. Kasvain! Taas. Linnan nähtävyyksiäkö sitä katsellaan? Tästä edemmäs sinulla ei ole menemistä. Minun ohitseni et pääse vaikka kuinka yrität. Jäätiinkö sitä loukkuun ison ja pelottavan linnaan? Voi herran tuutelis, Potter taitaa parata itkuun. Iconic. Iconic Drago. Sipirdium lentiusa. Hei, tännekin pääsee. Otapa Drago hetki. Kyllä freimitti. Onpa vompli tammilauta. Aha. Se vaihtaa muotoa. Onko tuossa pentagramissa hymynaama? Nyt minä olen uusi rehtori. All obey me. Mä en muuten ennen ajatellut, että tänne on lisätty tuo taivas yksityiskohta. Aika nice. Tosi charming, miten on niinku näillä tosi alhaisilla Pleikka 1 yksityiskohdilla kuitenkin tehnyt tämmöisen tunnelmallisen linnan, mikä hieman näyttää oikealta. Niinku sitä layouttia, mikä leffossa on. Aha, täällä on näitä beans. No niin, pitääpä käydä taas tupahuoneessa. Herra Potter, vaikka oletkin meidän pieni julkimomme, et saa silti nuuskia ympäriinsä. Laiskiaisen aivot ovat hävinneet luokastani. Taikajuomatunnit on peruttu, kunnes aivot löytyvät. Otapa Drago vielä hetki, mä käyn. Mulla unohtui jotain tupahuoneeseen. Menköhön hirmustus. Kiitoksia näistä korvavaikun makuisista rakeista. Vanhan paronin muotokuvan tunnussana on sihijuoma. Toivottavasti löydät muotokuvan. Se on sen arvoista. Törmäillään. Törmäillään. Mihin ne kävelee? George vaan kävelee niinku liekkeihin. Sihijuoma. Mainiota nuori herra, se on oikea tunnussana. Katsotaanpa vieläkö vanhat saranat toimivat. Mitä me löydetään täältä? What? What? Sitä on Nimbus 2000. Ei. What? Siis laittako... Kuka on piilottanut Nimbus 2000? Eikö se on niinku täysin uusi markkinoille tullut luuta? Kuka sen on piilottanut tonne? Sipirdium lentiusa. No nyt se on meidän. No niin, Drago. Mun pitää päästää meidät ohi, että me mennään sun läpi. Au! Nyt saat opetuksen, Potter! Näitä sanotaan velhopaukkukarkeiksi! Minä sulle velhopaukut näytä. Et lähde täältä ennen kuin saan kostettua!
On muuten hei... Okei. Syö siitä. Okei, pitää olla aikamoinen ajoitus. Eli silloin kun Draco aloittaa heittää, niin pitää heittää takas. Krabbe! Hoida homma! Krabbe! Nyt Potter saa maistaa superpaukkukarkkeja! Wow. Mikä entrance? Siinä on kyllä Sigma Alpha meillä. Aha, mutta ei voi grabbaa. Ei voi grabbaa. Can't grab this. Jesus. No onneksi täällä on suklaasammakoita. Mä tykkään tosta bossi-ikonista, mikä on vaan tommonen low pixel dragonaama. Tänne sieltä, Goyle! Nyt näytetään, mistä oikeat pelot on tehty! Nyt ne grabbää ja goilaa mut. Mikä Donkey Kong läpsytys. Ai. No niin, nyt saa Draco saat tästä. Pahuksen Potter, ensi kerralla et ole yhtä onnekas. Oikeesti, mikä niinku kolmikko? Niin, miten niin Goyle on vähän se hitaampi näistä? Sillä välin tupapisteitä mittaavat tiimalasit täyttyvät hiljalleen. Ollaan aika hyvin kerättyä vissiitä. Korpin kynsi! Jee! Puuskupuh! Hufflepuff! Luihuinen! No, luihuisella aika paljon. Sitten tullaan me main characters. Rohkelikko! Rohkelikko johtaa kilpailussa tupapisteistä. Ottaako luihuinen Kaikki tupapokaalin näkymättömät lapset hurraa 7. meille. vuotena peräkkäin? Ei, siellä se ottaa. Terve, Harry. Hagrid tässä. Onpas kiva nähdä. Nää tässä on Tylypahkan pihamaita, ja minähän oon tietty riistanvartija. Sun on syytä painella yrttitiedon tunnille. Professori Verso oottaa sua kasvihuoneessa. Tuu mun mökkiin myöhemmin, niin tarjoan teetä ja kysyn sulta yhtä juttua. Psst, tuu mun mökkiin myöhemmin. Okei, Hagrid. Miksi Harry aina tuijottaa noin pitkäksi aikaa, kun ihmiset lähtee? Ai, oli vaan tässä. Harry Potter, oletan. Tervetuloa yrttitiedon tunnille. Tulit juuri ajoissa. Hyvää päivää, oppilaat. Voiko olla yhtään narisevampi ääni? No niin, ensimmäiseksi opettaja
harjoittelemme sytyjoloitsun. Sytyjoloitsun. Seuraa sauvani liikkeitä ruudulla ja paina niitä merkkipainikkeita, joihin se osoittaa. Kun selvität jokaisen sarjan 3 kertaan. 3 kertaan. Sytyjoloitsun. Näin se käy. Aloitetaanpa nyt oppitunti. Näin se käy. Valmiina. Joo, kyllä. Ei saa dissaa opettajaa. Saadaan huonoa arvosanaa. Oikein hyvä. Oho. Oi voi. Oi voi. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Ei, nyt. Yritä vaan. Yritä paremmin. Oikein hyvä. Yritä paremmin. Hienoa. Hienoa. Täydellistä. Vaikuttavaa. Kokeilehan nyt tätä. Oho. Ei hyvä. Oho. Oikein hyvä. Oi voi. Oh, oikeesti opettajalta. Oikein hyvä. Opettajalta paras kommentti. Ei hyvä. Hienoa. Hienoa. Oho. Yritä vaan. Anteeksi. Hienoa. Mä olin huono biologiassa. Täydellistä. Täydellistä. Oikein hyvä. Olet nyt oppinut sytyjoloitsun. Seuraa nyt perässä, niin opit käyttämään sytyjoloitsua. Nyt kokeillaan sytyjoloitsun tehoa pomppumukulaan. Käytä sauvasi oven luona pomppivaan mukulaan. Käytä tätä paloloitsua tähän elävään olentoon. Tarpeeksi tehoa. Syty jo. Sytyy jo. Oho. Tää toimii tälleen. Oikein hyvä, Harri. 5 pistettä rohkelikolle. Mä mietin, ei se oikeesti kuollut. Eihän mä oikeesti vaan poltettu jotain olentoa elävältä. Oletko käynyt jo harjoittelemassa huispausta? Tänä vuonna ne päästävät ensimmäisenkin vuoden oppilaat harjoittelemaan. Mene ihmeessä kokeilemaan. Kuulin, että olet aika taitava luudan kanssa. Mutta hei, mä voin nyt testata meidän Nimbus 2000. Näytetään Matami huisi. Tervetuloa, herra Potter. Ota luutasi, niin aloitetaan harjoitukset. Mikä se? Matami? Tervetuloa harjoittelemaan velhojen jännittävintä urheilulajia, huispausta. Milla magia? Kun jomman kumman joukkueen etsijä saa kiinni kultaisen siepin, joukkue saa ylimääräiset 150 pistettä. Loistavaa! Sait siitä kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle. On kyllä kaunis sieppi. No niin, nyt on etsijäkoulutuksen toisen oppitunnin aika. Jahtaamispuoli näyttää olevan hallussa. Katsotaanpa nyt, miten siepin nappaaminen onnistuu. Lennä nyt 20 renkaan lävitse ja paina X-painiketta. Lähettäkää sieppi. Se onko niin hauska, kun peleissä niinku hahmot rikkoo 4. seinän ja ne sanoo tommosia asioita, että nakkaa sieppi painamalla X-painiketta. Wow. Alkaa mennä aika tiukaksi. No nyt se pitää napata. Tuleeko se kuittava event? Loistavaa! Sait siitä kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle. Yes. Huispausottelussa siepin napanneen etsijän joukkue saa ylimääräiset 150 pistettä. Mutta opettaja, en minä vielä voi osallistua huispaukseen. voittaa yleensä ottelun.
Nyt kokeillaan siepin kiinni ottamista toista etsijää vastaan. Siellä se lentää. Valmiina. 3, 2, 1. Päästäkää sieppi. Oho. Mä en tähän hyökkäykseen. Sovitus. Ei saa. Kuta. Tää alkaa olemaan ikiä. Ei. Vielä 2. Vielä 1. Mene. Jes. Sitten voidaan napata. Ei. Jes. Loistavaa. Sait siitä kultasiivet ja 25 tupapistettä rohkelikolle. Kato, näyttää kun Harrin luudosta tulee savu, Nähdään että on sitten ottanut myöhemmin, osu. herra Potter. Voit tulla harjoittelemaan milloin tahansa. Taukki!